Kirjailija Juha Itkonen, ymmärrätkö, että kaikkea, mitä sanot, voidaan käyttää lukemisen edistämiseen? Kyllä. Oletko kirjoittanut hiljattain uuden teoksen? Jos olet, niin tunnusta ja kerro teoksestasi. Tunnustan kirjoittaneeni. Viime syksynä ilmestyi. Selvisin pandemia-ajasta kirjoittamisen avulla. Muuta vaihtoehtoa ei ollut kuin kirjoittaa. Ajattelin, että olisi hauskaa kirjoittaa romaani. Tein sen. En pyydä anteeksi. Oletko syyllistynyt joskus valtavan inspiraation valtaan joutumiseen? Jos olet, niin paljasta yksityiskohdat. Niinkin on käynyt. Siitä huolimatta, että olen perheellinen mies, minulla on paljon velvollisuuksia, olen menettänyt ajan ja paikan tajun. Uppoutuessani fiktiiviseen maailmaani olen myös nauttinut siitä. En olisi halunnut palata sieltä. Oletko syyllistynyt tai meinannut syyllistyä asiavirheisiin teoksissasi? Tai onko faktan tarkastuksessa ollut aukkoja? Jos on, niin kakista ulos varoittavat esimerkit. Valitettavasti pyrin olemaan huolellinen, mutta juuri mainitussa teoksessa bussi Prometeus-leirille lähti kirkon edestä. Tämän kummallisen yksityiskohdan ehdin kyllä korjata ennen kuin kirja meni painoon. Kertaalleen aiemmassa teoksessani olen laittanut henkilön kulkemaan Stockmannin tavaratalon liukuovista. Sain kirjailijakollegaltani palautetta, että hahaa, jäit kiinni, siellä mitään liukuovia ole. Olet siis julkaissut myös muuta kuin kuulustelun alussa paljastamasi teoksen. Erittäin paljon. Lähes 20 vuotta olen julkaissut ja syyllistynyt siis kirjoittamiseen, kirjallisen materiaalin julkaisemiseen, levittämiseen, sen markkinoimiseen, itseni markkinoimiseen kirjallisen materiaalini avulla ja kyllä myös lukemisen edistämiseen. Olen paatunut. Aiemme julkaista tämän kuulustelun kaikkien kuultavaksi. Millaisen viestin haluat välittää lukijoillesi? Toivon, että jatkatte lukemistani huolimatta siitä, että ilmeisesti olen nyt joutunut jonkinlaisten syytösten kohteeksi. Toivon, että siitä huolimatta uskallatte lukea kirjojanne. Joku on varmaankin panetellut minua, vaikka en ole tehnyt mitään pahaa. No, nyt kun tämä virallinen osuus on ohi, niin suurena kirjallisuuden ystävänä haluaisin kysyä, että olisiko mahdollista kenties saada yhteiskuvaa teidän kanssanne vielä näin. Niin, kyllähän sehän sopii, jos tämä tunnelma nyt sillä tavalla lientyy, niin... No, juu, se olisi tarkoitus tietysti. Ei, mä tässä jo huolestun. No, ei syytä huoleen.